Tässähän on myös semmoinen mukava kytkentä, joka on kiva toteuttaa. Tällä ohjataan kanssa tämmöistä sähkömoottoria. Tuossa on kuva tuommoisesta propellista. Siinä on sähkömoottori ja propelli. Se on itse asiassa lämmittimen puhallin. Nythän ladassahan on tämmöiset kytkimät. Nämä on ihan laadukkaita kytkimiä. Ei ole koskaan ollut ongelmia näiden kytkinten kanssa. Tää nyt on tuossa tuo hattu. Näitähän voi vaihtaa tuosta aukaisee tuon ja saa tuon hatun vaihdettua toki toisenlaiseksi. Mutta ideanahan tässä on se semmoinen idea, että tuosta vähän, että kun tämä kytkin tässä ohjaa lämmittimen moottoria, niin siinä on tämä ykkös nolla-asento, milloinka sitten ei mikään tuuletin pyöri siellä. Sitten on tämä ykkösasento, jossa tuuletin pyörii vähän hitaammin, ja sitten on kakkosasento, jossa tuuletin pyörii täysillä. Mutta tämähän ei minulle riitä tämä, että on vaan nämä yksi ja kaksi asennot. Mä vaan haluaisin, että siinä olisi myös kolmosasento, joka toimisi tässä puolessa välissä. Eli näin. 0, 1, 2 ja 3. Näin. Siihen me tarvitaan tällainen kytkin. Eli meillä on siinä kaksi vaihtokytkintä siinä kytkimessä. Tämä liukuu tässä, tossa, kun se on ykkösasennossa, niin se sulkee nämä kontaktit. Ja kakkosasennossa se sulkee nämä kontaktit. Ja sitten siinä niin sanotussa kolmosasennossa, kun se palautuu se kytkin, niin se tulee tähän takaisin tähän ykkösasentoon. Ja mitä me sitten saadaan se tämä kytkentä toteutetuksi, että siinä olisi nyt sen kolme asentoa. On muuten hyvää viiniä tuollainen. Ihan maistuu oikein mukavalle. Nytten taas tässä kun flunssa on ohi mennyt, niin tekee taas vähän viiniä mieli. Niin tähän me tarvitaan, ensinnäkin me tarvitaan tuollainen rele tuossa. Ja releessä pitää olla kaksi vaihtokosketinta. Tuossa on releen noin ääriviivat merkattu tuollaisella pistemerkinnällä, että siinä on yksi rele. Sitten tarvitaan yksi pienempi rele tähän näin. Siinä riittää pelkkä sulkukosketin. Ja mitenkä tämä kytkentä sitten toimii? No, aloitetaan siitä, että kun sitten tonne tulee plussa ja tonne tulee plussa. Ja tuolla on siis sähkömoottori ja sitten sähkömoottorissa on vastus tuossa ja toinen vastus tuossa. Normaalisti siinä moottorissa ladassa ei ole kuin yksi vastus vaan. Tähän on lisätty toisesta samanlaisesta ladasta otettu yksi vastus. Et siinä on molemmissa päissä vastus. Ja kytkennässähän tähän tekee sen, että silloin kun se toimii ykkösasennossa, kaikkein hitaimmalla pyörii toi, niin silloin nämä molemmat vastukset on tuossa sähkömoottorin kanssa sarjassa. Ja sitten kakkosasennossa toinen vastus on poissa. Ja sitten siinä kolmosasennossa, niin molemmat vastukset on sitten poissa ja jännite tulee suoraan tuolle sähkömoottorille. No, aloitetaanpas tätä kytkennästä nyt sitten. Tuossa mulla on muuten piirrosvirhe. Toi tarkoittaa, että toi maa menee tuohon keskimmäiselle ja toi johdin menee tuonne. Elikkä mitäs tässä nyt tapahtuu, kun me käännetään kytkin tuohon asentoon? Tuolta saadaan plussa. Tää relehän ei ole vetäneenä tässä tilanteessa. Eli tuolta tulee plussa, tuolta releen koskettimen kautta menee täältä, tuosta kytkimen kautta ja tuonne sähkömoottorille. Ja sieltä edelleen, tostahan ei mene minnekään, kun se on ilmassa toi. Sitten se menee tuolta tuon vastuksen kautta ja maihin. Se on se virtapiiri,
mitä kautta se jännite kulkee silloin, kun se on sitten se hitain nopeus. Ja sitten vastaavasti, mitäs täällä tapahtuu? Sitten tuossa on tuo maa, se saa tuolta maita tälle releelle. Täältä ei tule plussaa vielä mistään täältä. Ei tule. Nyt sitten kun tämä kytkin käännetään tähän kakkosasentoon, eli tässä ja tuossa on kontaktit, niin plus jännitä sähkömoottorille kulkeekin nyt sitten tästä. Ei menekään enää tuota kautta, vaan menee tästä ja tuon diodin kautta sähkömoottorille ja sitten tämän vastuksen kautta maihin. Nyt se pyörii vähän nopeammin sitten se sähkömoottori, kun se toi vastus on ohitettu. Ja sitten tuota, mitäs tää saa sitten aikaan muuta, tää mielenkiintoista tää kytkentä. Tuo diodi, kun edelleen täärelle ei vedä, niin plussa tulee tuolta ja tuon diodin kautta myös tänne. Ja tossa on kondensaattori, joka on tuon kytkimen, tuon releen koskettimen kautta maissa. Se alkaa latautumaan tämän diodin kautta. Siihen tulee 12 voltin jännite. Ja eihän siinä muuta sitten tapahdukaan. Tuossa on diodi kytketty estosuuntaan. Tapahtuuko täällä mitään? Tuossa on releen käämi. Menee tonne. Ei tapahdu mitään. Mutta mitäs tapahtuu sitten, kun se käännetään, sitten se kytkin edelleen takaisin tuohon ykkösasentoon, mikä on itse asiassa nytten kolmosasento. Tapahtuukin mielenkiintoista. Tämä kondensaattori, joka oli varautunut, siinä vaikuttaa edelleenkin plus 12 volttia jonkin aikaa. Se, tuosta se yrittää purkautua, se jännitä. Täällä pysyy jännite edelleen 12 voltissa, se ei pääse ton diodin kautta purkautumaan. Se menee tolle releellä ja se menee tätä kautta sitten saa tuolta maata toi releen käämi. Tapahtuu semmonen ilmiö, että täällä rele vetää, tämä kosketin sulkeutuu. Ja se saa aikaan sen, että tämä rele vastaavasti myös vetää, jolloin nämä koskettimet sulkeutuu. Ja nyt sitten täältä tulee maa. Se menee tuosta tuon kautta. Toi ei haittaa mitään, vaikka tuollakin on maa, koska tässä on lyhyempi, tässä ei ole mitään vastusta välissä. Saa sähkömoottorille maita. Mitäs täältä puolelta tulee? Nyt tuo sama plussa tuossa, niin se menee tämän koskettimen kautta tästä näin suoraan sähkömoottorille. Eli se on nyt suoraan sitten se virtapiiri tuosta plussasta. Tuo kosketti on kiinni tuonne ja tuosta sähkömoottorin kautta tänne ja tuosta maihin. Ja sitten tänne on vielä tuota... Tässä oliks tässä muistaakseni toi vastus sitten tuota. Hetkinen, mitäs merkitystä tolla vastuksella oli tuossa noin? No enpä nyt muista, mutta sitten täällä on vielä lisätty, eli täällä on kaikkien kytkimien tota releen koskettimien rinnalle on laitettu vastus. 200 ohmin vastus ja sitten tuota pieni kondensaattori, ettei ne pääse kipinoimaan siellä. 0,47 mikroa on siellä on toi kondensaattori. 200 ohmia 0,47 mikroa. Semmonen, niin se estää sen, ettei pääse täällä kipinoimaan. Koskettimet kestää, mutta näin me saadaan sitten periaatteessa kolme asentoa kytkimellä tehtyä.